ihmiset, älkää tekstaa mulle, joka ei tykkää minun laikaa, enkä oudot ihmiset tekstaa. Messingissä ei näyttää, niin se ylipäätänsä. Älkää oudot ihmiset tekstakaa. Ei mulla teksti viestää, ei näyttää, mitä WhatsAppia ja niin edelleen. Kupaa. Miksi tuntuu ihmiset laittaa mulle viestiä ylipäätä niin edelleen? En tykkää, jos outo ihmiset tekstaa sitä tekstaa tätä ja niin edelleen. Pumpau. Nyt olisi luossaa. Outo ihmiset ei enää tekstaa mulle viestiä tai musiikista näyttää tai sitten vatsa. Ylipäätään. Buu!